sulle tarjolla? Kerro. Ne 4 kaveria, joita sä etit siihen sun projektiin. Löysin ne kaikki yhdellä kertaa. Okei, kerro lisää, vakuutunut. Tää porukka on vielä hiomaton timantti, mutta nää jyväskyläisjätkät on intohimoisia tekijöitä ja valmiita ottamaan isoja iskuja joukkueen puolesta. Justus Pirhonen, Veikko Pirttinen, Pyry Paavola ja Markus Taskinen. Näiden äijien nimet tulee olemaan tyttöjen huulilla vielä tulevaisuudessa. Okei. No, mä en tee huonoja diilejä, mutta miten niitä viime kausi meni? No, se meni ihan hyvin. Kahdesta kohtaa Bentsi voittaa. No, mikä tahansa ei riitä. Mä tarvin tosi kovat äijät tähän hommaan. Anna kun mä kerron sulle, että ketä nää äijät oikein on. Onks sulla mukava asia? Anna tun. Itse on kuullut juttu, että kromiistreilit ei luista paljon, mutta mättää puu luistaa aina. There is a light filtering through the branches where the senses sting. The bitter heart is not a dying wound. A single soft water in my wound. Everything we have played before. And everything we have favored more. A recognition of the super fun. The sun is sending my balloon. Tuntuu, että meillä on diili. Nähdään ensi kautena.